Näin syntymä ajolähtöä numero 4 Toni Marjamäki ensimmäisenä purkana. Heti on merkki päällä ja Marjamäki tylynpuoleinen aloitus, kyllä. Meri on tuolla kakkospolttajana syvällä. On. Oi, oi, olipa kaunis. Ja leikkaava. Kyllä, rohkea oli Vuorenmäen viimeisen lyönnin ratkaisu. Kyllä. Vetää kakkosrajaleikkurilla pallon seinään ja tilanteen 0-3. Valtavan keskittynyt tämä Junnu Jussien pelaaminen tällä hetkellä. Tässä. Yes, vielä. Ja sehän on mitä erinomaisin Kettusen kentälle meno lyönti juuri ja juuri jaksaa Matti Latvalan yli tuonne kakkosjatkeelle ja ottaa kierteisen polvun, mikä yllättää Tommi Mäen tausta. Juoksu oli selviö, mutta Kettunen pääsee itse kakkospesälle asti. Kään ratkaisun mahdollisuus. Ehdottomasti. No, ratkaisu ei vallan rohkea ole. Lyönti on kyllä, lyönti on kyllä kovaa, mutta menee aika suoraan Anton Peltomäkeä kohti kenttään. Ja sitten ykkös-kolmos tilanteessa Jymy Jussi karvaa. Tuuva pelinjohtajana vastaa siihen ja pallo keskisaumaan pikkusen ehkä helpon näköisesti, mutta hyvä tarkka on Eemeli Laineen lyönti ja sillä kavennus joku kahteen neljään ja joo, tää on nyt sitä ja toisella erinomainen tappikumura. Vuorenmäki saa pallon pysäytettyä, ei muuta. Ja sitten Eemeli Laineelta rohkea takavaihto meno sieltä kuin pikkusen Vuorenmäeltä. Pallo sirvahtaa. Suunta on sama ja viimeisen lyönnin ratkaisu väärä alla. Oi, oi. Tylyä. Kyllä. Näin Mikko Vainion pää siellä näyttää. Tuuva pisti viuhkan selän taakse ja huusi, että kaikki menee. Ja taisi tippua räpylästä. Ja tulee kyllä vielä toinenkin juoksu sieltä. No niin, jos Jymy Jussit aloitti ensimmäisen jakson vahvasti, niin kyllä Kouvola lyönyt entistä kovempaa rumpua tähän omaan toisen jakson ensimmäisen aloittavaan. Ai, se menee kyllä helposti räpylän vierestä. Ja Justus Teppo oli kyllä hyvin tuossa pallossa mukana, mutta seinä tuli vastaan niin nopeasti, että hän ei uskaltanut mennä sinne, vaikka aika kovaa tuohon seinään törmäskin. Se helposti ja viimeisellä paloton tilanne. Rohkea on Vaasteenin saumalyönti. Ja ihan 10 senttejä laittomaksi. Ja nyt oli hyvä lyöntiratkaisu. Mutta ehkä siinä takapalo ei tule sitäkään. Ja hyvä on kyllä Honkasen lyönti ja se on numerot vaihtuu taululla vastustamattomasti. 17-vuotias nuori mies Kouvolan pallonlyöjien kasvatti laittaa pallo tylysti. Tylysti väliä jatkaa vielä ja sehän on kentässä. Siitä tulee juoksu lisää ja takaa tilanne. Jos ei jopa nyt se meni sinne Kunnerin paikalle. Nyt Aaron juokse. Ei. Noin. Joo, sillä aivan kotiin. Vastustamaton, aivan piivan tuntu. Oli kyllä upea lyönti. Näitä Marjamäeltä nähdään aina kesälläkin. Muutaman kerran kesästä se kesä väärää alla, mitä tekee keskipetää, syöttää nopean pikkuväärän. Ja napsupomppu on kyllä Kouvolan ratkaisu tänään. Oho, nyt lähti Kettunen täällä. Täällä, täällä väistettiin jo lasin takanakin. Tuli eloa 10-1 tilanteessa tänne ylähyllylle. Matti lähtee mäkin samalla lailla. Aikalisältä palasin kotipesään, niin Matti päästi päätä kohti tulevaa palloa. Ja nyt Nikkanen upea lyönti kolmospuolelta läpi ja
Siitä tulee juoksu ja takatilanne kaarelta huudetaan Nikkaselle, että älä nyt mene minnekään. Wahlsteinhan on lyöjokeri, jolla ei käytännössä kumuraa ole, mutta näitä muita lyöntejä on sitäkin enemmän. Puolikorkea syöttö ja sitten no sieltä se keskipolku tulee ja tämä on 1-0, sieltä on turha enää kyllä heittää. Sieltä on hyvä yhdistelmä ja myöskin meidän asiantuntemuksen osoitus. Kyllä. Eli sanotaan, että kivi vierähti sydämen. Kyllä, ja sitten kaksi syvää huokausta. Kyllä, Nikkanen lyö tappikumuran. Siellä Mattias Litmanen on hyvin pallolla, se ei tartu räpylään. Sillä ihan aiheellisesti myöskin vääräksi yrittivät kouvolalaiset huutaa. Toisella jälleen puolikorkea, keskipomppu ja Laine on niin nopea, että olisi varmaan seinä kolahtanut, mutta hyvä yritys joka tapauksessa. Sitten Veitikokon takaraja kumura ja se osuu räpylään ja tuottaa sen yhden juoksun